No niin. Mä ostan sen. Okei. Noin. Se on siinä. Ensimmäisenä banana-auto. Legendaarinen. Sieltä 105 baksia. Legendaarinen unlokattu. Skippa sen, mä en jaksa katsoa. Legendaarinen unlokattu. 50 jengiä sieltä. Lisää tollasta. Common emote. 10 tokeniakin vielä. Sieltä 150 gemiä. Tollanen. Emote. Lisää noita. Gemiä. Lisää. Duplicateia. Sordeja. Ja huomenna spinnaillaan. 50 gemiä lisää. Tokenia lisää. 100 lisää. 50 duplicateia. Mä en jaksa mitään katto. Ja rare tai parempi. Tulee siihen. Se on duplicate. Ei tullut. Mr. Beastin ulo. 50 gemiä. Tollanen. Animationi. Legendaarista duplicatea tulee. Mr. Beast emote. Epic tai Beetle. Epic OBT. Silloin on Spessu. Spessu siitä puuttuisikin. Löytyy. Se löytyy. Marakatti. Ja ne pääjutut. Mr. Beast Lamborghinin päällä. Käyttöön. Ja palloemote. Palloemote me. Mennään laittaan käyttöön. Palloemote. Toinen Laita banaanin viereen. Ikinä. Laitatko jonkun toisen nämä? Ei mä tässä muuta, sä voisit ottaa tän. Totta. Tohon. Noin. GG pysyy. Ja sitten. Yksi pelikätes. Ei. Nyt tää on täällä. Spinnaillaan. Ja spinnaan nämä. Huomenna mennään. Jos me yksi peli, niin... Jos me yksi peli... No lege! Käy. Ei mennä toiseen peliin sit. Testataan vaan palloa. Sieltä saadaan uudet kollut. Ei ihan riitä. Näet myös huomenna. Joo. Sitten nopeat yksi peli. Mäkin pelasin yhden pelin, koska mäkin haluan testaa palloa. Siellä on Mr. Beast. Ja me katsotaan tuon Putinin turpaanko. Ei se oo Putin. Niin, mutta tuon äijän turpaa. Ei se on edelleen täällä päällä. Se pitääkin. Kun tässä kuuluu tämä ääni. Nyt jumpee hiljem. Alakulman iskelmä aalto. Ja mikä? Reijo Kallio. Tällainen mappi. Tänään tulee heti ekasta voitto. Ei mä tos ei pitänyt pelata kunnolla tässä. Niin. Tästä. Toi ihmeellinen kun se pitää ton auron. Tässä käyttää ekan kerran palloa. Oh shit. Nyt vähän pitää Mr. Beastille kiirehtiä. Heitetään yksi banaani tonne. No, otetaan pallo lataa. Mennään tästä. Tosta. Ja sit käytetään tolleen. Tästä tulee suoraan. Tossa vois käyttää pallo. Ladannut nää pomppelee mua niinku mikäkin. Pomppupallot. Ai niin haittavaksi, että pääset toiseen peliin. Ei niin. Tässä piti vaan kokeilla. Ja tuu kyllä pääsee. Noin. Sitten muu Selvä. Martti vielä koittaa yhtä peliä. No niin, mistä täällä on Mr. Beastinillä? Mr. Beastin myyttistä metsästä. Tää näyttää niin kivalta. Niin se on molemmat rivit. No niin. Sitten jos tulee joku... Testaan. Huomenna ei saa muuta puhelimia enää olla.
As menin pallona maaliin.